Shitruder. Shitru. Mitsi. Shitruder. Vittu. Nyt joo. Mistä shitru? Shitruder. Oi, oi. Shitruder. Ai vittu. Shitruun. Saavutus avattu. Team play! Jatka siellä. Tule tänne. Mitä sä uit siellä? Mitä helvettiä? Ja nyt loppuu se uiminen. Tää ei oo rantaloma. Puhahtu! Aikala tulee! Ei mulla on mikään hätä tässä. No ei varmaan. Juu. Meit siis pavna suoraan mereen. Varas tulee! Tulee! Varmaan tulee! Mitä mä teen? Vittu! Vittu, tää oli paska aloitus. Tervetuloa kaikki uuden videon pariin. Me ollaan tänään Daniel Aholan kanssa. Ei vittu, väärä ei. Nyt ollaan kusessa. Sori, että mä en ole edes puolta siitä kaverista, mutta ei se mitään. Tai siis niinku... Tervetuloa Räfti pari. Sanomaan. En mä muista enää, mitä mun piti sanoa. Ei tästä tuu niinku taas vittu. Vittu, tää on siis oikeesti niinku, tää aloittaa niinku... Vittu, tää on niinku lapsille joulu, jotka ei ole koskaan saanut yhtään mitään. Kyllä. Hei, älä tuu mun puolelle. No vittu, pakko tulla, kun en mä saa niitä muualtakaan. Vittu, mikä äijä. Ymmärrät sä niinku... Teamwork makes dreams work. Tai niinku... Mä käyn ymmärtän asiaa. Joo, joko lopetit. Tilanne vaan pahenee. No siis koko tämä osa. Mä osaan kerätä näitä romuja. Huonosti tosin, mutta osaan kerätä. You know. Joo. Hei, niin, hei, nyt hei. Sinne ei, kun ei, joo, ei pysty. Kato. What the fuck did you do? We. We need more supplies. Plastic. Pubis tosiaan aukes toi vitsin craftingman. Enempää mä en tiedä. En mä nyt juman kautta siis. Muistako, että mä oon laihan pulassa. No, sä otit sellaan kuin mä. Hei, tuolta tulee toinen tynnyri. Ota tynnyri. Se. Tynnyri on hyvä. Ota se. Hunted bastard. Kato, mä laitan varmuuden vuoksi. Joo, hyvä. Tosi hyvä, koska vituiksi se meni. Mä luotin siis kyllä suhun. Mä saan ei, näitä lehtiä. Saari. Edessä saari, Captain. No, vittu, heitä se nyt! Eikö mä heitin sen tuohon lankaan? Muista, sä voit eestä myös ottaa näistä tästä, jos ne on tossa. Joo. Todella lähellä. Siis tosi niin kuin ihmeellistä pelata, kun ei siis kuulu niin kuin mitään ääniä. Joo. Me ollaan niin täällä merellä. Tää on pitkä matka, hei. Oi vittu! Kävinkö tuota kattomassa, oliko hai paikalla? Äijä kävi siinä. Paikalla. Hei! That was my piece of wood, you son of a bitch! No hyvä, että ollaan täällä Itämerellä ja muovia riittää. Näköjään. Tää Itä on niin Itämeri, että vittu täällä on haitakin nykyään. Kyllä, ota se. Tai tynnyri haika. Mä sain jonkun Fiatin puskuri. Aha. Kuka hyvä Fiatin heittää? Perkele tänne. Joku on ajanut Fiatin Itämereen. Olikohan se rakennusporukka, joka painoi sieltä ne... painoi ne pirttikalusteet sinne Itämereen. Oi vittu, johtaja itse. Joo, mitä? Ai vittu helvetti saada. Oi helvetti. Ja sittenhän ne oli pyydellyt anteeksi sitä hommaa ja... Muutama viikko juu. Siitä ne oli pistänyt joku saatana hotellin paskaksi. Niin oli. Uimalta levitti ihan täyteen tämän lasia. Ja kato, penahan sen veti siinä sitten tässä hihasta ihan viime metreillä. Pistetään Teneriffa sekasi, hei! Toi pitäis saada toi. Tee sille jotain, se haisyö meidän alusta. Mitä tuo mä sille voin tehdä? No niin! Okei, mitä me tarvitaan? Nähän mä voi tehdä mitään, mulla on köyttä, eikä mitäs köyttä tehtiin? Mä tarvitsin ton building hammerin, mutta ei, mähän tarvitsin kaikkea muuta. Eihän meillä ole kohta enää lauttaakaan! Mulla on tää hammer. Mulla ei sitä muovia.
Viimeis kun mä pelasin tätä yksin, niin mä en päässyt tällä lautalla vittuun enää tuolta saarelta. Perkele, se on ihan lähellä se saari, mutta ota niitä tavaroita. Varas tulee. No, niin tietenkin se tulee, koska hai ui rantavedessä. Nähdään ehkä myöhemmin. Mitä helvettiä? Mulla ei mulla vittu ankkuria. Mistä mä saan otsukiviin? Oot sä varmaan selvittää ne asti. Mä tuun pelastaa sut. Myöhemmin. Sulla on niin, jätä mun pelivideo vittu. 5 jaksoa sitä, kun mä oon tossa vittu saarella. Ai jumalauta. Joo, mä itse asiassa siinä saarella. Puoliksi Daniel Ahalaa. Joo, venää yhtä. Nuppu oinas, mä tuun täältä. Joo, kyllä. Vittu, ei reilu meininki. Hei, käypä tuossa saarella, niin mä, mä lähden helvettiin sillä väliin. Ai, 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 elämä ai. Ei ole aina reilu. Ei ole aina reilu elämä. Näin se on. Mitä, miksi toi ei muka osunut? Tää on ihan tyllystä. Nyt. Jo hakeen se, ui se saatana. En ui. Mulla on tota sellainen allergia haille. Se on helvetin niin vakava, siihen voi kuolla. Allergia. Hei, me tarvitaan... Saatana laiska sinä olet, etkä mikään allergikko. Onko sun noit lehtiä, bro? Lehtiä? No on mulla lehtiä 5 kappaletta. 5 kappaa. Me tarvitaan 20, että me saadaan burien rakennettua. Pitäisikö mun tehdä toi... Pitäisikö mun tehdä toi... Pistää toi peruna? Lyö sitä. Millä vitulla mä sitä lyön? Tällä vitulla on kivavalla. Motherfucker. Tohon ei kyllä käy yksikään kala kiinni tohon koukkuun. Ei sitten, ei yksikään. Kyllä me kuulen nälkään kuollaan ennen kuin mä saan täältä yhtään mitään ylös. Saat sen drobettua se siihen, jos sä viskaat se siitä. Ei! Ei jumalauta! Sun piti heittää se tästä niinku raahaa tälleen ulos, tiedätkö sä? Tee kuppi. No mitkä ammatti selviytyjät. Mistä mä teen sen kupin? Mä kuolen janoon niinku ihan just. Otetaan. Cup. Niin. Yes, sir. Two guys. Ei, no, ei lähetä se. Ota se! Ei, mit... Se rikkoo meidän vetyn puhdistamo. Oi, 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 oi. Ei, ei ole lähetä. Ei. Joo. Mulla on aika hyvällä. Kato, mä sain ite juotua, niin ei oo enää väliä, miten muut voi. just nää jätti vaan saatana. Pärjäälle, perkele. Toi on mukavan näköinen. Mä söin sen raan kala, voi hyvänen aika. Voi siun kanssa, is. Älä koske mun vesiin, saa. Ai, sorry. Nyt jumalauta. mulla on ihan tota rajoilla mennään. Mulla on yli puolet, mutta mä ajattelin, että mä täytän vielä vähän. Pitää vaan tota tossa, niin hyvä siitä tulee. Vittu, me ollaan kyllä siis niinku, ai juman kautta. Ihan siis selviytymisen vittu ammattilaisia. Sitä sä olit varmaan sanomassa. Niin oli, niin tässä. Juuri niin, kyllä. No. No me ollaan yhtä hyviä selviytyjiä kuin yhden hyvä klonkkupeli on. Stone Axe. Mä tarvitsen jotain niitä helvetin kiviä. Ropea ja plänkkiä, ei mulla ole mitään. Valkoisia kukkia on bergeleesti. Mä niinku Minecraftissa, mä keräilen vaan... Täällä on yks vesimeloni siellä, ota se siitä. Siinä. Mä taidan heti, heti nautiskella sen. Sulla ei oo kivi. Ei. Selvä. Shelgis. Täällä ei hirveästi nyt muuta sitten vissiin ole. Tai on, mutta ei niitä voi tässä käyttää. Ha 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 ha! Ha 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 ha! Ha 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 ha! Ha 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 ha!
Miksi mä tulin tänne puolelle? En mä tiedä, mutta voitais perustaa vittu kukkakauppa, koska täällä tuntuisi olevan niitä. Niin, kyllä. Saatana. Niin mä tekee niinku ihan helvetisti. Niin no. Lisää kukkia, wuhuu! Oi, ei perse. Tipunpa syvälle. Nouse, nouse. Ai kammo, ei ku tauti. Kai hammo. Joo, se oli. Oi, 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 anteeksi, ei saa kiroilla. Mä yritän... Pyrkyny, mä yritän pois siitä! Mä en sano, että täytyy opetella olemaan kiroilematta, ja heti tuli pari. Joo, saman tien. Mene pois siitä nyt! Noni. Okei. Okay. Mikä tämän pelin idea on? Minä tiedä. Ei miten? Sillä, että ne olis kattonut lakon kaikki tästä, mutta siis... Periaatteessa, mikä se idea on? Niin, mikä se meidän juttu on? Kuljetaan aina kyykyssä täällä. Kato, mä osaan kävellä näin pitkän matkan kyykyssä. Vittu, Marika on meidän ankkuri. No niin. Tuo ei oo ankkuria enää. Ei oo, Marika on. Joo, siis näinhän se yleensä onkin, että rakentaa jonkun ja käyttää kerran. Niin. Joo, mäkin ostin auto ja kävin kaupassa ja jätin sen auton sinne kaupan pihaan. Ajoin kaupasta ulos. Tällä saatana mitään te. Ton hain nimi voisi olla Justus Vittupää. Se voi olla. Voi olla nimeltä hänet. JVP. JVP. Siinä olisi vettä, jos tarvitsee. Ei minä tarvitse. Ei mullahan mitä on täällä, kun tässä? Mä ne sun vetes join siitä silloin. Niin, kyllä. Muista aina täyttää, kun otat. Joo. Se on ihan kiva. Tää peruna nyt on tässä pyörinyt joku hei 4 päivää. Voisiko sen olla jo valmis? Tosiaan tarvittaisi niitä kiviä sitten uudestaan, kun mä rikasin meidän ankkurin, niin Plank. Kato, JVP meni siinä taas. JVP. Ei oo JVG vaan. Ihan eri kaveri tää kaveri. En haluais sun niinku kapteenin taitoja, että sä arvostella, mutta... Hei. Älä arvostaa. Et oo kyllä paras kapteeni, mitä tiedän. No kuka muka menee edellä? No, kaikki. Selvä. Nyt ois sun perunat täällä. No vihdoin. Kylläpä kesti. Siis ei me olla saatu niinku mitään aikaiseksi. Ei olla. Me ollaan pelattu puoli tuntia. Vittu. Tää on ihan samannäköistä tää. Lauttaa kaikki. Black flower can made into paint. No mitäs maalaillaan hei? Joo, no niin. Täällä istutaan tällä meidän puulevyllä täällä yön pimeinä tunteina, niin voidaan vaikka maalata toisemme. Mm. Oh yeah. JVP kyllä. Kattelee siinä mälkäisenä JVP vieressä. JVP on siellä. Jäkkää ihan just. Hold to rotate smoothly. On vähemmän nälkä kuin mulla varmaan tällä hetkellä. Tuossa lukee tuossa purjeessa, hold to rotate smoothly. Vähän sama, mitä mä teen sulle, sitten kun valot sammuu. No niin, kato nyt, mitä tapahtuu. Ei, JP! Ei, mä pääsen tältä. Niin, meillä sitten on JVPtä. Joo. Uhuh. Tässä ei nyt parannettu. Mä maalaan niin sua vartalomaaleilla ja rotateaan sua smoothly. Älä muuta sano. Nyt potatoa. Nyt on ruuat loppu. Jätkän vuoro galastaa. Tai mulla ei ainakaan potatoa enää. Ei, mulla on kalaa itselläni. Niin. Joo, ihan. Siinä on... Ei muuta, mutta kai itse pärjää. Joo, joo, niin just. Se on hyvä pärjää. Kun Neuvostoliitto. Nyt JPVVVV. Vittu, se kala lähti karkuun! Mitä vittu, mä annan sulle kala ja nyt se meni pois! Miks et sä ottanut sit? Ei tää kalastaminen mulle oo helppoo! Sit sä heittelet niitä mereen, niitä kaloja. Ja taas on JVP jumalauta lautan kimpussa. Niin se on meressä. Se on tossa, kato. Tässähän on. Eikö sä laittanut sitä? Tonne se meni pahvilaatikossa juman kautta. Onko sulla invi täynnä? Sulla on varmaan inventory täys. Ei ole. Tiputin sen kalan sulle, sanoin, että mä en tarvitse sitä. Ja sit JVP. Se on tossa. Ei, se on tossa grillis nyt. Se oli tossa lautareunalla. Tässähän saa olla koko ajan syömässä ja juomassa. Se mitään elämä tiedä. Ne on kyltymättömiä.
tää on joku juomasimulaattori. Niin helvetti, mä oon taas täällä. Mä en tykkää olla siellä vieläkään. Hei, mä tarvin nyt tota... Oispa ankkuri. Mä tarvin nyt building hammer. No enpäs tarvikkaa. Oho, oikee punkero. Juman kautta, mikä punkeroinen. Ostsi ainakin pari minuuttia. I want to make fucking building ham. Oi, no niin. No niin. No nyt on hammeri. Niin, sain yhden levyn tehty, joku puut loppuun. No, ihan yhtä. No niin. Tuossa on JVP. Käännä sitä purjetta. Käännä pursetta. Mennään sitä kohti. Rantaulutaa. Ranta mitä? Rantaulutaa. Rantaluta. Siinä onkin ranta. Rantaludaa. Meidän on pakko nyt vaan metsästää noita laatikoita, koska niistä saa parhaiten. Miksi tää perkeleen nappi ei pysy mun korvassa? Ei täällä ole mitään. Alright. JVP painuu helvettiin. Syöt toi raaka kala. Jää, mulla on pari ananasta säästöllä. Niin. Sulla on ananasta, niin. Kyllä. Pitää paikkaa. No niin, siinä nyt tulee. Helvetti siitä. Ei paljon korjata. Ei korjata. Eikä. JP:hän voi tappaa. Ja siitä saa ihan helvetisti lihaa. Silleen niinku... Me pärjättäis ties kuikolla. No millä me se tapetaan? Toisella kalalla hakataan se hengiltä. Kyllä. Lätkitään joo, mä lätkin tällä kampelalla sitä niin kauan se kuolee. Plänkkiä, siis yksi plänkki. Eikö mä pysty purkaan tästä meidän aluksesta? Ehkä. En tiedä. Ehkä vasara. Tai ei mikä on kirveä. Kato. No se aina. Täältä tulee tuota dabaraa. Ja tuolta tulee tynnyri, mitä mä en todennäköisesti tuu saamaan. Ohjataan sinne päin, jos tää liikkuu sinne. Tuolla on hei iso joku tommonen rakennelma. Joo. Haha! Right. Very nice. Yks plankki. Decoration package. Joo, se on hyvä. What the fuck is it? Oot sisusta räppiä. You learned rose! Joo. Mennäänkö me tonne helvetinmoiseen? Mennään, totta kai mennään. We don't have any other choice. Mä syön tän nyt ja mä laitan ton toisen tuon. Tarvitsis vähän ryypätä vettä. Näytti ihan niinku järkyttävältä saarelta ja tommonen kivikasa. Joo. Kyllä. Keskellä tyhjyyttä. Käydääks messiä? Kai mä käyn. Ei sitä vitu ankkuriakaan. Ja kukkia lisää. Kyllä me voidaan perustaa se kukkakauppa. Ihan just. Siis joku luultavasti tulee ostamaan. Hei, täällä on joku arkkumipää. Tuli ihan helvetisti tavaraa. Nyt kun ei menetetä sitä meidän lauttaa, niin hyvä. Mä just... Vittu! Mietin ihan samaa. Ai, vesimeloonista saa... No totta kai vesimeloonista saa myös nestettä. Minä vanha merenkävijä. Sehän on vaan... Mitä se on? 90% vettä. 99% no niin, miten herra kaikki tietävä siellä? No kyllä. Minä tiedän no niin. Enemmän asioista kuin sinä. Vesimeloonista. No niin, silti. Vanha siis vesimeloni tota. Farmari. Tutkinto. Sitra vanha vesimeloni farmari. Kyllä. Jos mä rakennan tuollaisen aidan tuo. Joo. Ainkestävä aita. Eikö tähän saa kai jotain siis noita... Teräs jotain juttuja, olisi. Mihin se hai ei pysty. Mä putosin tonne veteen. Järveen. Ja heti JVP hyökkäs mun kimppuun. Juu, heti. Se on niinku haukkana paikalla. Saat. Niin on. Ärsyttää. On se kova ei. Mut ärsyttää. Tapa se. No ei mulla ole mitään, millä mä sitä löisin. Ei mullakaan. Sitä äsken. Kauheella vaivalla kerään tota puuta ja sitten toi ääliö tulee ja vittu syö ne. Nyt se just koukulasta päähän.
Se koukku jäi vaan sen päälle. Anna puuta. Tarvitsetko puuta? Mä haluaisin rakentaa, mutta kun toi kusipää rikkoo tämän lautan koko ajan. Niin, se on niinku torpeido. Ota sä se reippaasti siitä. Mä saan ehkä käännettyä lauta tonne suuntaan. Mun on pakko syödä toi kala. Tällainen päivät vaan vierii täällä. Missä se on? Täällä. Joo. Et, ota. Tällainen päivät vaan menee mukavasti. Kyllä, täällä saaristossa. Kilpikonna nähty. Kiplikonna. Kiplikonna. Käyn tänä vähän sinne päin. Joo. Sä saat Fordin puskurista ja tommosesta vesikanisterista saman verran muovia. Vötti. Niin. On. Tosi siinä huomataan, että osa. Fordissa on muutakin kuin muovia. Mm. Kyllä. Mä en tiedä, missä se on se saatana. Tossa. Naulaja mistä me saadaan se kerääjä? Me tarvitaan se kerääjä nyt niinku ihan välittömästi. Nauloja. Tarvitaan nauloja. Naulojahan saa tietenkin... En tiedä. Naulakaupasta! Jatka juoksee läpi tosta, mitä aina hyppii. Hei tossa. This is fucking awesome. Oi, täällä on JVP. Täällä käydä JVP, moikka. Kuuluko sille? Ei se ollut nyt paikalla. Hyvät ystävät. Mä otan nyt riski. Tulee. Varmaan tulee, joo. Hyppää siihen kallion reunaan, sä voit glitchaa siihen vähän kiinni. No, se kääntyi pois. Ai, tämähän nousee melkein pystysuoraan kallioon niin, ylös. Niin nousee, niin nousee. Paitsi nyt mä en tietysti pääse sinne ylös nyt tietenkään, koska miksi pääsisin? Oi, täällä on watermelon. Mä juoksen täällä kivet kädessä. Miksi ne pitää olla kädessä? Nyt laitan ei, mä pois. Siirsin. Mä otin vasaran, tommoten nuijan käteen. Nuijit niitä. Liian nuija. Hiviä. Ja täällä on. Tota, mä saan sulle pari. Ei ku, missä sä arvetas noin? Niin täällä on varmaan vitu kukkia. Täällä. Pari watermelon. Ihkomme. Hirveen nälkä ja jano, pakko syö. Mä käyn ottaa ton metallin tosta. En mä, ei. Vaa, mitä jimeä mä oon tossa? Ja niin se pitää täällä koukulla ottaa. Katsotaan nyt. Missä se on se? Saatana JPV. JPV. Vittu eikä JPV. JPV. Äijä muisti kyllä Team Lead, mutta ei yhtään mitään muuta. Mulla on... Siis nimi muisti on helvettä. Keijo Jortikka. Katsotaan hyökkääksä nyt kimppu. Varmaan hyökkää. No ei kun täällä se puree. Täällä se puree mun tekemää hommaa. Onneksi rakensin siihen varuiksi uuden levyn, minkä se söi senkin. Fuck! Ei pakko mun on tehdä joku ase. Eihän tästä tule mitään. Siis meidän täytyy tehdä se GPS-paikannin laite, että me nähdään, mihin meidän pitää mennä, koska täällähän on niitä tehtäviä. On. Joten syö peruna. Oh. Hei! Hei siellä. Nyt tota, mennään saari tutkiin vielä ja sitten kyllä jätetään tämä jakso tähän. Kyllä, näin me tehdään ja tuskin. No ei tiiä, yllättääkö saari. Ja kaikki katsojat siellä nyt oikeasti kerrotte kavereille ja serkuille ja siskoille ja mummoille ja kaikille papoille, kyllä. Että nyt maailman parhaat selviytyjät Suomet kyllä. Ja muut survivorit ei ole mitään verrattuna ei meidän mitään. Selviytymiseen. Ei mitään! Ei mitään. Se on just näin. Me jäädään tänne narskuttaa raakaa perunaa ja... Perkele. Perkele. Suomi, Finland. Niin on. Just seuraavassa jaksossa nähdään, joka tulee jomman kumman meistä kanavalle. Olkaa tarkkana kuin porkkanat. Kyllä. Juuri näin. Moi moi. Moi moi.